Aa! Parhaimmat kaverit! Perseestä. Mun poika tässä sairaan rikkoja. Ihan hirveetä skeidaa koko ajan. Mitä? Parhain kaverit! Ei siis skitta. Hei. Joo, jäädä skittaa. Porkat maksaa mulle tuo. Niin vaan. Mitä olette? Parhaat kaverit. Hei, onks sulla konikki? Mun huoneessa on tommonen, joo se on... Kato vaan. Poika toi Tokiosta toi noin. Tokiosta vai joo? Ja Iska oli työmatkalla ja... Joo, vittu mä tullaan sieltä. Hei, rauhoitet parhaan kaverin. Mä oon ihan niinku taivaassa oisin. Ihan järjetön peli. Onks tää hiiritä uusi DXT? Joo. Konikan Keniston. Just se. Joo. Ai vittu, nyt tulee. Hei, haluaisi jotain parhaat kaverini? No, joo. Hei, Jussi on se... Mun poika meidän maksaa kaiken. Hamppareita. Hamppareita. Miljoona. No löytyy miljoona, poika maksaa kaiken. No niin hei, tää on mun pleissi. Noniin. Heitä nyt täällä. Ja tossa on noita. Kylmiä. Mitä vittua sä luulet? Kylmiä hamppareita. Tajuuksä jätkä. Lämpimänä. Mä ainakin syö nää kylminä. Ja mun poikat syö. Maksaa nää kylminä. Mä haluun lämpöisenä. Luuleeko sä, jos mulla on sun... Pelle oikeesti. Oikeesti, jos sä luulet, että me ollaan sun kavereita jollain kylmillä hamppareilla. Joo, parhaat kaverini. Vittu, täällä on uudet Sonin kulakkeet. Ja kissa, pumse, muistio. Heikka, tajuatko sä? Jos sä oot meidän paras kaveri, sä oot meidän olla täällä viikonloppuun ja sä hävit vittuun täältä. Joo, porukat huitaa kaiken mulle. Mun täytyy nyt lähteä. Joo, morjens parhaat kaverini. Porukat maksaa kaiken. Noniin. Niin. Maksaa kaiken. Parhain kaverini, älä tee sitä. Mä haluan olla sun kaveri vielä. Nyt lähtiin! Nurkan taakse! Porukat maksaa. Onks sä... Tää liho. Voi vittu, sä oot epänyt. Parhain kaverini. Älä. Parhain kaverini. Hei vittu, ota toi kone, niin mä otan vittu tän kitaran jaton. No niin, nyt vähän löydettiin sitä. Saaks mennä kajarit? Ota sä toi koira, mä otan tän kitaran. Onko? No mitkä pöytit? Nyt tuli löydettyä vähän kunnolla, ei kun... Kyllä ei tosiaan he. Ei palata kotiin. Vittuun tää. Kaikki mitä saadaan. Joo. Koira. Ota No. Tässä parhain kaverini. No niin, koira, tuu. Noin. Tää korkeasti ei. Vaikka. Ei jää. Mutta, koira,